Pietarissa tuotetaan venäläistä propagandaa sosiaaliseen mediaan sarjatuotantona läpi vuorokauden. Suomen valtiojohdossa arvioidaan, että tarkoituksena on saada aikaan hajaannusta Euroopassa, myös Suomessa. Harhauttavan tiedon vyörytys on lisääntynyt merkittävästi nimenomaan Ukrainan kriisin aikana. Kävimme katsomassa niin sanottua trollitehdasta, joka yrittää toimia mahdollisimman huomaamattomasti. Mika Mäkeläisen raportti Pietarista. Pietarilaisen toimistotalon edusta aamulla kello 9. Toisilla on takana 12 tuntia yövuorossa, toiset ovat juuri tulossa päivävuoroon. Ohi luikkii harvapuheista väkeä. Missään ei näy yhtään kylttiä tai mainosta, mutta tässä vartioidussa talossa majailee Agence for Internet Islerovani, eli Internet-tutkimuskeskus niminen yritys. 4 kerrosta ja verhot tiukasti kiinni. Entisten työntekijöiden mukaan juuri täällä tehdään venäläistä propagandaa vuorokauden ympäri. Vieraita taloon ei päästetä. Yhtiö rekisteröitiin toissa kesänä ja viime vuonna se muutti nykyiseen paikkaansa Pietarin keskustan pohjoispuolelle. Talossa tuotetaan Putinin Venäjää ylistävää sisältöä sosiaaliseen mediaan, erityisesti blogeihin ja nettilehtien yleisöpalstoille. Julkisuudessa yhtiö on ristitty trollitehtaaksi. Se hakee parhaillaan 10 uutta työntekijää, muun muassa sisällöntuottajia. Alun perin yhtiön toiminta keskittyi venäläiseen mediaan, mutta nykyisin moniin tehtäviin vaaditaan englannin taitoa. У вас, например, здесь свободное владение английским языком. Это тоже подразумевается написание материалов на английском языке. Palkkaa luvataan ainakin 400 euroa kuussa, tuottajille ja toimituspäälliköille parhaimmillaan 650 euroa. Pietarin toimittajapiireissä trollitehdas tunnetaan. No, они по большому счету они работают не от души, а за деньги, да? То есть они прекрасно понимают, что они делают. Они прекрасно понимают цель своей работы, но говорят, работать-то больше негде. Новая газета toimittaja soluttautui yhtiön saadakseen siitä lisää tietoja. Когда ты заходишь, тебя допускают до компьютера. Да? В компьютере ты видишь все предыдущие работы от ролей с контактными всеми данными, телефонами и прочим. И я все это себе сохранила. Salamyhkäinen Internet-tutkimuskeskus ei vastaa yhteydenottoihin. Venäjällä on väitetty, että toimintaan kytkeytyy saman katon alta löytyvä FAN-uutistoimisto.